mulla on niin paljon tekemistä ja niin vähän aikaa, että pakko viedä tämä kyllä katsastushuoltoon, koska mulla ei vaan oo nyt aikaa laittaa tätä. Jakopään tiivisteet täytyy vaihtaa. Tuohonko se vuotaa öljyä. Johan lähtee. Saakeliko on kuuma muuten? Pitäisikö aukaista tuo kattoikkuna vai aukaistaanko ikkunaa tästä? Aukaistaan ikkunaa tästä. No, auto tulee. Odotellaanpa hetken. Onko se tuo Suovisen Sirkka? Terve. Terve. Joo. Ui saakeliko tässä oli teho ja mähän jo unohdin. Eli näin. Jumalistetta on sitten hyvä auto ajaa. Ajamisen nautinto. Ja löylyä piisa. Kyllä kulkee hyvin. Tämä olisi tosiaan tarkoitus laittaa oikein imosen päälle iskuun ja sitten kiilotetaan tää ja ehkä laitetaan myyntiin sitten. Lähdetäänpä katsomaan mitä tuo Pontiacki on syönyt. Ja täältähän se löytyy. Pup! Ajoitus säädettiin. Otettiin sitä 12 astetta ennakkoon päin ja sitten rakennettiin tuo Kiinan hoidan kaasutin siinä uudestaan ja säädettiin sekin sitten oikein vimosen päälle. Niin sitten kun siinä hynolla sitten ruvettiin siitä testaan, niin huomattiin, että kyllä täällä on vielä jotakin, että ei täällä niin kaikki ole nyt niin aivan oikein. Ruvettiin ahtomaan sitten, että mitä ihmettä. Täältä oli yksi lupan johto irti, me 7 hytyllä sitä säädettiin ja se on silleen vähän vittumaisempi homma, että kun hulppaa, niin se pitää alakauta vaihtaa, niin eipä sinä sitten niin auttanutko ajella tänne kotiin ja ruveta kattelen tuohon hulpat sitten uudet ja kokeillaan sitten uudestaan. Täytyy myöntää, että kyllä vähän hirvitti, että onko tää pohja kuinka ruosteessa, koska takakontin pohjaa oli jo hitsattu. Mutta siis tää on aika jees. Ei täällä oikeastaan oo kyllä mitään ole. Täällä yksi reikä oli mikä on. Niin se on tuossa. Siihen on pistetty pelti laitettu matkuun. Sillä lailla se on tehty.
Mutta niin kaiken kaikkiaan niin täytyy sanoa, että tää on aika fiksussa ryhdissä ulkoisilta puolin, että kyllä tästä saadaan vielä viimeiseen päälle. Tuo alusta siinä on aivan kauhia. Se on niin kuin istuisi jossain vanhassa kaivoskärryssä. Se ei anna kyllä niinkö heriksi, ei mistään. Aivan hirvittävä. Onpa kyllä harvinaisen hankalassa paikkaa tuo tulppa. Täältä altakin aika innoittomasti yrittää ottaa tuota. Lähti joku sähköjohto. Tuossa se on. Tipaa. Meni tuo härkilyttyy tuosta. Tuolta lähti johto irti, onko se? Kyllä kun laittaa vähän sitä pippusittelee jotain. Onko tuo apikoitu? On se. No, kota kuinkin. Kyllä vähän laittaa. Tätä tänne näin. Että se ei ottais tohon pakosarjaan kiinni. Se olisi aika jees. Nippusittelee tuota ympäri kuule. Olisiko se siinä sitten? Nippusitteet kyllä oimi. Aika monen asiaa viimeisempää. Näillä on pelastettu monta autoa tien päältäkin nippusitteillä. Mä tekee autoremonttia yle. Mummin lähtö. Tiedä kyllä mitenkä tässä käy, mutta aina saa pois. No. Nätti pikku nippusia. Täällä, katos, ne oli mangin miettimässä. Mitäs tähän kuulee? Ylimääräiset sitten. No. Se pitää siinä reijällä olla, mutta... Aha, sitä on. Tuolta en saa kyllä kättä irti ennen, jos sillä yhtä työnnä syvellä. Pumpsattaa tuohon rungoon. Rung! No jo pakot sarja pälliin. Runkkulihasta. Siinä päästään olla. Nyt lähti. Sittenkö sitä kirrattaa tämmöisellä hirviällä arrella, niin sitä iisisti. Meni jo tiuka. Pois! Helppoa. Mistä mä viimeksi toisen käden? Tää on mukava, kun hän kun pyöräyttää kiinni, niin tätä avainta ei saa enää tätä ulos. No, really good, really good. Kahtokaa. Tässä taitaa olla vaihtoehtoki rakennettu kertaalle. Amerikassa luultavammin. Sillä lailla.
Nehän nyt kokeili, että mä putsasin sen anahan hulupan, niin kokeillaan, että herääks se seiska pytty tuolta. Kyllä tää käy nyt saakeli! Tää käy kaikilla pötöillä! Sieltä alla karstat! Kyllä savuttaa, niin mä oon perskeleesti. Lyöpä vähän vielä kuule tuota hanttaakin niin. Kun no hatsit sieltä noin. Äyräänpää vähän kokeilee, että pysyykö se luupan hattu paikallaan, kun annetaan kuulla jenkhaa tälle vehkelle. Pikku testiajo tässä. Oi saatana! Joo! Hihinavinku! Kyllähän tuo! Lähtepä joo! Sehän rupesi toimimaan aika hyvin. Pakot-sarjan tiivis tehdään siinä ja nuo remmit vähän pinkkuun, mutta ne pistetään hilaukseen, niin päästään vaihtamaan sitten ne. Mutta ennen sitä minulla on täällä jo pieni yllätys. Minulla olisi täällä alakuperäiset harrat. Aika viimeisen päälle, niin niin pitäisi ruveta repimään nämä vanhat tarrat tästä pois ja sitten myllytetään auto ja kiilotetaan ja sitten pistetään uudet harrat siihen paikalleen saa. Pitäis jotenkin nyt saada tämä liima tästä pois. Kokeillaanpa siihen jotain. Me niin kokeillaan rypsiöljyä nyt aivan. Tässä nyt ensiksi. Tää saa pistää kyllä vähän reikä. Reilummin sanoa. Sitten tämmösellä nuo rasvat tuosta putsastaan pois. Nyt lähti kyllä aika hyvin. Aika hyvin lähti, kun vähän hinkkaa. Huimpa siitä tarrat vaan lähti ja nyt se on vieläpä peistykin sitten himosen päälle. Seuraavana myllytyshommi sitten.
No nyt se ruppee niinkö häviää. Joo. Mutta on tässä kyllä homma. Paha pinta. Onpa helppo. Vehtis. Kato, sähän osu heti. No niin. Meillä on nyt täällä uudet kuluvat ja uudet hihihat. Eiköhän tempasta ne paikalle. Sormivoima tarvii lisää. On tätä rakoita. Hyvänä ja sitten uutta paikalleensa. Sitten hajottaa tuo avain, niin kyllä nyt sopii kääntää nuo kuluvat auki ja kiinni. Tää on viimeisen päälle. Vaihdellaanpas nuo remmit sitten. Se tulee. Nyt pitääkö lähteä? Se pitää ensin ottaa tuo toinen remmi tuolta. Että me tämä saa. Nyt se otetaan pois.
Minusta tuntuu, että tää toinen remmi saa ottaa koitua vielä taisteluksi. Kirjellä tuo ohjaus tehosti. Me remmistä pitää käyttää koko tehosti irti. Nyt se pitäisi lähteä. Juhu! Siinäpä on. Anahat remmit. Vähän näyttää vielä niinku aivan hyvältä, mutta kun mä oon niin anahat, niin ne on kovet ja ne vinkuu vaan tuolla sitten. Vastaapa sitten remmi numero 1 paikalla. Juu, hyvä leitä. Persis. Se pitäisi lähteä. Onko lähelläkään? Oikeastikin leikoinen. Tässä saata pyöräytettyä tuota moottoria. Moottoria pitäisi pyöräyttää. Niin se vaan on. Niin se vaan on homma. Tästä ei saa mitään. Jos uosta avaa. Minkä kokoinen se oli? 24. Joku Amerikan kokohan se tietenkin on, mutta... Jaa, kävi. Joo. Mene. Ei pyöri. Se olisi aika rikeellä. Remmi paikalla. Ohoi! Herkullista. Ui setänä kun lipsa. Oi kauheeta. Kohta lamputtaa mennä. Tää on kyllä vielä. Nyt on hyvä. No, sitä pitääkö kokea? Sitä muuten tiedä. Piristettä, jos se vielä hikisee, mutta en kyllä uskokko. Uusi remmi on aina uusi remmi. Ui kauhea, tämäkään ei avaa oikein koko. Oh. Se olisi. Se on nyt sillä lailla, että kun tuo remmi on niin tiukka, niin tämä pitäisi saada tuohon reikään, mutta kun ei, niin ei. No niin nyt sitten kokeillaan tuolla remmillä vettä se tiukalle. Katsotaan, että menneekö reijälle. Tää sillä tapahtuu. Ei. Eikä vielä.
Nyt ollaan tosi lähellä. Voi ryötti sen. Ihan niinkö oikeesti. Tää saattaa ehkä onnistua. Oi, ettekö se ois tossa liki? Ettekö sitä vähän paukuttaa? Se vähän niinkö... Onko se nyt? Voi et, pitäis saada tuolta liikutaan. Se on aivan pänniksä tuolla perään. Oh! Hey! Woo! Sons and bitches, I tell you what! Lumpsahti. No niin. Nyt on pulpat ja remmit on painettu, mutta tässä on vielä yksi juttu. Katsotaan. Joo, tässä on varmaan 30 vuotta vanhat renkaat, niin nää on tästä kaisunnutkin tästä sivusta. Tämä oli se yksi syy, että miksi ei Hynoossa pystytty ottamaan täysiä tehoja, kun alkoi tärräämään. Nää rupeaa olemaan aika huonot nää renkaat, mutta voitais kokeilla vähän tuota painetta laskea, niin saatais vähän sen pehmeämpi kyyti ja ehkä hitusen enempi pitoja. Paljonhan tuota tohtii. Täällähän on hulluna eli kolme saakelin paaria ja yli. Kyllä täältä kärsii tiputtaa. Pistettä 2 paarin, niin joo. Eihän tämmöisiä pitoja ole, kun nämä on ammuttu aivan täällä. Mitä tuossa ollaan asiantuntijoiden kanssa rupateltu, niin kyllä siinä pitäisi 500 heppaa aika lailla olla niin jenkkaa. Ja kyllä sen huomaako, ykkösellä ei mitään pitoja, ei yhtä. Sitten kun laittaa kakosta, niin vielä piirrettä pitkää. Ja niin pitäisi ostaa joku
hyvät renkaat. Suositelkaapa renkaita tuohon. Päästään ottamaan kunnolla petoja. Yksi ilta tuossa kävin kokeilenkin radalla, että mitenkä nopeaa pääsee 0–100, kun siellä oli vähän parempi pito, niin 3,9 sekuntia. Ja nyt kun saadaan vielä hyvät renkaat, niin saapa nähdä, saattaa mennä aika lujaa. Mutta nyt sillä ei pääse kyllä lujaa, se suttaa tuolla maanteellä vaan. Ei mihinkään. Ei mihinkään. Joo. Mutta hei, hyvää juhannusta. Ja raaka voima aina älyn voittaa. Hurraa!